Liikeenergia. Liikkeessä olevan kappaleen liikeenergia, riippuu kahdesta suuresta: kappaleen massasta ja kappaleen nopeudesta. Liikeenergia on yhtä kuin puolikas kertaa kappaleen massa kertaa kappaleen nopeus toiseen. Liikeenergia on aina epänegatiivinen, eli suurempi tai yhtä suuri kuin 0, ja liikeenergian yksikkö on sama kuin energialla yleensäkin, eli joule. Liikeenergiaa kutsutaan myös kineettiseksi energiaksi, ja siitä tulee tämä alaindeksi K. Mikä on työenergiaperiaate? Kappaleeseen tuotu energia kasvattaa kappaleen liikeenergiaa. Toisin sanoen, kappaleeseen vaikuttavan resultanttivoiman tekemä työ on sama kuin kappaleen liikeenergian muutos. Ja sitä merkataan näin. Työ on yhtä kuin liikeenergian muutos. Jos kappaleen nopeus kasvaa, energia varastoituu liikeenergiaksi, toisin sanoen se varastoituu ikään kuin nopeudeksi. Tarkoittaa sitä, että kappaleen nopeus kasvaa. Jos nopeus hidastuu, nettovoima tekee energian vähenemisen verran työtä. Ja energiahan ei häviä, vaan sen muoto muuttuu. Jarruttaessa energia muuttuu esimerkiksi lämmöksi. Auto kulkee vakionopeudella 88 kilometriä tunnissa vaakasuoralla maantiellä. Kuljettajan painaessa kaasua autoon kohdistuu nopeuden suuntainen kokonaisvoima, jonka suuruus on 450 newtonia. Laske auton nopeus 60 metrin etäisyydellä kiihdytyksen aloittamisesta. Oletetaan kokonaisvoiman pysyvän vakiona ja auton massa on 1500 kilogrammaa. Kirjataan lähtötiedot. Tehtävässä on 2 nopeutta, alkunopeus ja loppunopeus. Loppunopeutta kysytään, alkunopeus on tiedossa. Alkunopeus on 88 kilometriä tunnissa ja se voidaan ilmoittaa yksiköissä metriä sekunnissa siten, että jaetaan 3,6. Työenergiaperiaatteen mukaisesti työ on yhtä kuin kineettisen energian muutos, ja me tiedetään, että kineettisen energian muutos on yhtä kuin puoli mv2 toiseen, jossa v2 tarkoittaa loppunopeutta, miinus puoli mv1 toiseen. Toisaalta työ voidaan kirjoittaa muodossa voima kertaa matka. Saadaan tämän näköinen yhtälö. Tässä yhtälössä kaikki muut suureet ovat tunnettuja, paitsi nopeus 2, eli V2. Ratkaistaan se. Lisätään puolittain puoli kertaa massa kertaa alkunopeus toiseen. Mä merkkaan tämän nyt niin päin, että puolikas kertaa massa kertaa loppunopeus toiseen ja vasemmalle puolelle. Halutaan ratkaista nopeus lopussa, eli V2, joten kerrotaan puolittain 2. Tällöin päästään eroon tuosta puolikkaasta ja toisaalta jaetaan puolittain massalla, jolloin päästään eroon tuosta massasta. Vasemmalle puolelle jää loppunopeus toiseen. Ja nyt tällä oikealla puolella täytyy tehdä nämä samat toimenpiteet molemmille termeille. Kun tätä kerrotaan 2, niin puolikas häviää myös täältä, ja kun jaetaan massalla, niin m häviää myös tuosta. Jäljelle jää alkunopeus toiseen. Otetaan puolittain neliöjuuri. Sijoitetaan lukuarvot. Tästä saadaan vähän reilu 25 metriä sekunnissa, mutta usein vastaus halutaan samassa yksikössä, jota on käytetty tehtävän annossa. Tämän vuoksi muutetaan vastaus yksikköön kilometriä tunnissa. Se saadaan siten, että tämä lukuarvo kerrotaan 3,6 ja lisätään perään yksikkö kilometriä tunnissa. Lähtötietojen perusteella annetaan vastaus 2 merkitsevän numeron tarkkuudella, jolloin saadaan 91 kilometriä tunnissa. Ja tämä on nyt sitten se loppunopeus.